Ali Suviala, Olutexpossa vedät tänä vuonna ruokastudiota. Mitä tämä ruokastudio pitää sisällään? No mä itse henkilökohtaisesti olen tässä nyt joka päivä, eli tänään perjantaina kello 16, niin pidän semmoisen 45 minuutin keisin niin ruoan ja oluen yhdistämisestä. Et mulla on siinä, teen vähän ruokaa tällä tänään esimerkiksi Porter Sabajonia ja Karpalotortun kanssa ja maistetaan ihmisille ja jutellaan ruoan ja oluen yhdistämisestä ja siitä, että miten olutta käytetään ruoanvalmistuksessa. Sitten on muita toimijoita kuin Fazerin kulinaritiimo ainakin tuolla ja tanskalainen voileipä ja muita, että meillä on sitten omat juttunsa. Mutta joka päivä ollaan tuossa keittiössä ja jutellaan oluesta ja ruoasta. Olet sangen lähellä ollut kumpakin asia ja tulet olemaan. Oletko huomannut tämän ruoka- ja olutkulttuurin yhdistymisen ja nousun viime aikoina? Joo, ja on se niin kuin ollut jo jonkin tovin se, että ihmiset samassa lauseessa puhutaan oluesta ja ruuasta tosi usein, että mietitään sitä, mille se sopii. Ja varsinkin oluen tekijät on semmoisia, jotka kyllä oikeasti ajattelee sitä, että kun ne tekee olutta, niin, että niillä on se ruokakin jo mielessä aika monella. Kiitos.